kova. Oo. Ei ihankaan. Lähellä oli pieni. Ne ovat tässä aika hyviä tämmöisiä isiä, jotka kanssa jeesaa, eikö se ole? Niin. 250. Me vaan laittaa onni eteenpäin. Hyvä. Oi! Oli hyvä syökkely joku. Ei ollut paikalla. Muistele vaan Daniel, kuljetaan. Ota vaan kiekkoa. Vielä ylös. Ei, siitä maali. Okei, vähän jallaan. Hyvä Jossi, hyvä. Taas oli hyvä. Niin, joo. Pino jää nyt. Hyvä. Mutta liigapeleissä on semmoiset kitketty jo pois niin. Semmoiset. Mutta ne on tietysti sitä nuoruuden intoa, niin mitä ne vetää just niin. Kyllä Tamppa tykkää viime pelissä, kun se oikein huusi, että sä näet kuinka se tekee malaria koko ajan sormille. Mä ajattelin, joo, rauhoita. Se ei sen kato vaihtopenkiä suoraan yläpuolelle. Joo. Se kurnas siitä siinä. Mä täällä kerran, siellä muuten hopeakoita vastaan pelaamassa. Niin. Katsoja tuli sanomaan mulle, semmoinen nuori jätkä, että mitä on 12 nimiä? Ne? Mä kysyn, mitä sitten? Nyt me otetaan turpaa. Katsoja. Hyvä Antti, tsemppiä. Siitä vaan ylös ja... Ei, mä sanoin sitä sillä, että niitä sopii tietää, että mä satun olla sitä 12, se näytin. Että voisi jotenkin yrittää. Ja sit se on, että niin mä mentiin. Sitten lähti sinne pukukoppiin. Ei maali. Mä huusin sit meidän Tampalle, että oliko se joku aikuinen äijä vai mikä se oli? Ei, kun semmonen 5-16-vuotias. Niin just. Ja mä huusin sitten Tampalle, että joku on varovainen. Ja Tamppa vaan sen sanoi joo. Sillä oli sivuille päällä kaverilla Tonnella semmoinen pelinestä, kun ne lähti just kentältä. Semmoinen nainen, semmoinen punokainen nainen, se huutaa meidän Tonnalle, että 12. Toni kattoo naisinen ylös. Voit uskaltanut äsken ottaa kentällä matkia, niin mä voin vetää sua levyyn. Onko se nainen? Joo. Ei oo. Ja Paavo meni sanomaan, että mitä sä sanoit? Niin en uskaltanut äsken ottaa kentällä matkia, niin mä voin vetää. Mä sanon menee pikkusen sen haudan vakava. Joo. Ne hävisi sen pelin.